Mahtava, käytitkö tortsua? Kello. Joo. Tässä on takku. Tässä on insu. Tässä on insu. Sopilata jalkapallo. Meidän takit on silloin. Me lakattiin koristus. Tämä on meidän ensimmäinen viikkoshow. Ja meillä on K-Parposen nimmarit. Näitä. Ja meillä on Luumilinsaa myös ja hei! Mulla on vielä 2 nimmaria. Koska siellä on mun. Ai niin. Mä annoin niille sun nimmarit. No en. Koska sun noita se reuna. Joo. Laura, älä. Jonkun auto. Noniin, anteeksi, mä sanon Laura. Tää puolella meidän paljon mitään, mä ropeita pudottaa. Ei niitä oikeesti toteta. Voiks lopettaa jo? Ei. Hei! Katso koripallomatsia ja vilpas. Täällä on K-Parponen. Täällä on K-Parponen. Täällä on joku ihme. Se sanois mun morjes. Se sanoi mulle moi. 3 kertaa. Se sanoi mulle moi. Se sanoi mun 3 kertaa morjes. Se sanoi moi. Mulla on syynä. Ja mä sain ulkikuuden. Juhuu, kaikki yli. Nyt täällä tekstihasta kaikki semmoista elisiä. Mulla on semmoista kaikkea elisiä. No kyllä. Joo, mullakin viivo päässä. Ja sit, joo, me ei välttämättä ottaa koko aikaa. Tätä oikeastaan vielä kauan aikaa. Tässä ei enää mitään kiinnostavaa, koska kokeilla. Ja sit niinku se välttämättä enää anna niin paljon. Uskallakin. No kuva valittaa, että ei sitä saa ottaa tästä hallia. Voinko mä lopettaa jo? Et. Ei oikein. Hei, et lopeta. No tulee kyllä. Voi, mennäänkö? Mä oon täällä ja täällä. No niin, mäkin hei täällä. Hei, mä keksin. Suklaakeksin. Kuvaajamme. No niin. Kuunnappa se nyt. Nyt loppu. Let's go.